Kattopaneelin asennus. Paneeleissa on pontti, joka helpottaa paneelien liitoskohdan asennusta. Kattopaneelin asennus aloitetaan mittaamalla huoneen leveys. Ensimmäinen rivi asennetaan, jos mahdollista täysipitkällä leikkaamattomalla paneelilla. Jos paneelin pituus ei suoraan riitä, varmistetaan seuraavien rivien liitoskohta niin, että limitys tulee tasaisesti paneloinnin edetessä. Paneeleiden katkaisussa kannattaa käyttää sirkkeliä ja naulaamisessa viimeistelynaulainta. Paneelilaudat naulataan tai ruuvataan koulaukseen. Nauloja tulee yksi tai kaksi jokaisen alusriman kohdalle. Piilokiinnitys on tehtävissä pontattuun paneeliin. Naula lyödään urosponttiin ja naaraspontti peittää naulojen kannat. Katossa olevat erikoisen muotoiset leikkaukset, esimerkiksi katossa oleva sähkörasian muoto, mitataan edellisen paneelin reunoista. Kun reijän keskikohta on saatu mitattua, leikataan kuviosahalla paneelin oikeanmuotoinen aukko. Katon panelointi saadaan valmiiksi leikkaamalla viimeinen paneeli pitkittäissuunnassa. Mittaa seinästä oikea mitta ja saa paneeli oikean levyiseksi. Viivan piirtämiseen voit käyttää apuna linjaria. Katkaisun voit suorittaa kuviosahalla, mutta kätevin työkalu on akkukäyttöinen sirkkeli. Asenna viimeinen paneeli paikoilleen. Paneelien reunojen listoitus antaa verhoilulle viimeistellyn ulkonäön.